Ystävyysottelu Sotkamo Kempele pelattuna ja ensinnäkin kiitoksia sotkamolaisille, kun olette tulleet tänne meille pelaamaan. Meille kova juttu tämä koko kempeleläisille pesäpallolle. Aloitetaan sillä lailla, että lähdetään ensin pelinjohtajista ja sitten asetellaan kentän parhaat pelaajat. Jusku voisi kotijoukkueena aloittaa mitä mieltä pelistä? No sillä, että oli kyllä ihan hyviä lyöntejä joukossa aika paljonkin, mutta sitten oli kyllä vähän semmoisia uneliaampiakin hetkiä tuossa pelissä. Että, meidän ulkopelin osalta ehkä semmoinen juttu, mikä siinä saattoi kismittää, niin oli se, että tuli käsistä muutamia niitä tärkeitä ensimmäisiä juoksuja, mutta niin kauttaalta ihan kohtuusuoritus. Sisäpeli on kyllä ihan tyytyväinen. Meillä on ollut aika tukkosta vaihtopeliä esimerkiksi keula osalta näissä aikaisemmissa harjoituspeleissä, niin nyt sieltä saatiin sitten vaihtoja. Ja ehkä siinä eniten lämmitti se, että oli ihan tosi paljon hyviä lyöntivalintoja. Tehtiin niitä juttuja, mitä on sovittu. Ei kyllä ollut montaa lyöntivuoroa, missä olisi ikään kuin tehty väärä valinta mailan varressa. Niin, tuossa nyt varmaan tuo ulkopeli oli kyllä ollut harjoituspelissä ihan betonia, niin nyt se oli kyllä, että siellä tipahteli palloja. Niin, siellä oli, että ihan käsistä tuli semmoisia, mitä ei ole kyllä nyt aikaisemmissa harjoituspeleissä tullut, että oli joku ylimääräinen puristus sitten siinä, mutta että siitä on sitten hyvä parantaa. 13, niin se lämmitti. Vastustaja sai vähän liian paljon ja liian kovalla prosentilla juoksui. No niin, Mikko Korhonen sitten mietteitä pelistä, harjoituspelistä. Joo, kiitos. Kuulin myös meidän seuran ja joukkueen taholta myös Kempelin kirille järjestelystä, että tämmöisellä varoajalla peli sitten toteutui ja saatiin tämä toinen harjoituspeli ja kyllä tämä ihan kaivattu harjoitus meille oli, että ulkopelin virhe tehtiin vähän ryppäässä tuossa noin mitä molemmilla jaksoilla. Siihen varmaan vaikuttaa monta asiaa se, että näkee, että vähän ulkopelipaikka tuossa oli meillä kesken pelinkin vaihteli ja tietynlaista varmaan tuo semmoista levottomuutta siihen juttuun ja sitten näkee sen, että vielä vähän pelejä on alla, niin tulee semmoisia virheitä tänään näkee heittopelissä ja vähän kiinnittyy virheitä ja mitkä tietysti antoi taas sen muistuksen, että pelaamiselle pitää äärettömän nöyrä olla ja mitä pelissä pystyy alaisen virheen määrän pitämään, niin aika vahvoilla aina oot. Ja varmaan myöskin se, että tämä oli meille tärkeä harjoitus ja ehkä se myös siinä näkyy, että oli enemmänkin harjoitus, että se tunnetila ja taso ei noussut ihan sille tasolle, niin kuin se sitten varmasti tulee olemaan, kun sarjapeleihin sunnuntaina mennään. Sekin sitten helposti sitten semmoisiin, monet ulkopelisuoritukset jäi vähän semmoiseksi puolittaiseksi, mutta arvokasta hyvää oppia. Ja sisäpeli onnistumisia paljon päästiin lyömään, mikä oli, ja paljon saatiin tilannetta, mikä oli tavoite. Toki toisella jaksolla pikkusen tehtiin sitten ihan varotoimenpiteitä, otettiin Roope pois, mihin vähän tuon sisäpelin pyörittämistä, ja toki sitten sotki, kun siihen etenee oikein tuli numero 4. Mutta onneksi siltäkin kuitenkin hyvin pyöräteltiin ja juoksu saatiin tehtyä. No sieltä puuttuu vielä muutama, Antti ainakin puuttuu. Oliko muita semmoisia, joka nyt tuossa rosterissa on? No joo, meillä on Määtä Onni ja Sigvartin veli Matti on semmoisia, ketkä sitten on suunnitelma sarjan vuoksi mukana, että olivat maata puolustamassa Metsäleirillä tämän viikon tuossa vielä ja ovat sitten taas sarjapeleissä mukana. Okei. No niin, mennään sitten näihin päivän onnistujiin, niin aloitetaan Matista. No niin, Matti taas Kempeleen kirin osuussa ja ensimmäinen peli taisi olla nyt sitten pitkästi aina niin ykkösjoukkojen mukana, niin minkälaista tunnelmia? No ihan alussa oli aika nihkiä, mutta sitten kun sai muutaman onnistumisen alle, niin sitten siinä oli sisäpelissä ihan hyviä lyöntejä. Ja sitten tuossa Hannu tuli pois, niin pääsi vielä ulkopelinkin pelaamaan vähän aikaa. Niin ihan arvokasta kokemusta ja oppia taas sarjapeleihin sitten. Että. Kyllä tässä aika varmasti keskiviikkona, kun pilliin vislataan, niin ollaan sitten valmiina pelaamaan. Ihan hyvillä mieli. Vähän vinkkiä Juskullekin suuntaan, että pelipaikka, siinä on kova kilpailu kaikilla. Se itse on ainakin ihan positiivisella mielellä siinä, että on kilpaillaan pelipaikasta, niin se on joukkue etu kuitenkin. Joo, kyllä. Sitten Jani, siellä
100% vaihtotyöskentely ja kovilla aika pitkälle vaihot sinä ainakin alakuun ja sitten muutama lyhyt sinne niin, ja kaikki onnistui, niin mitkä mietteet? No mukava oli tulla pelaamaan, että meillä on tosissaan 2-3 kuukauteen 1 peli pelattuna alla, kun ei päästy hallifinaaleihin. Ja siinä mielessä kiitokset vaan niin pelaajienkin puolesta, että oli erittäin hyvä, että tämä onnistui. Ja pelijohtajalle, että järkkäsitte. Niin oli erittäin mukava päästä vähän tilanteeseen. Lukkarihan teillä on oikein hyvä tuossa, noin hakee pieniä hyviä, matalalla sotkia ja niin poispäin. Monen superpesislukkarin tasoinen kaveri, niin oli erittäin tärkeää oppia päästä lyömään tilanteeseen ja tollaisen syöttöön ja niin poispäin. Siinä ehkä se suuri anti. Sitten mun pelityylihän on se, että väliin lyön kovaa ja väliin pieniä. Että, itsellä lyötiin vähän enemmän pieniä ja muuten tänään sitten harjoiteltiin niitä kovia. Ja siitä se rakentuu sitten kohti kesää tämä homma. Että läpi ette kyllä antaneet lyödä tänään, että vaikka olisi lyönyt 600, niin mistä ei ole saanut vähän seifta sitten laitoja, niin silloin se helpottuu se vaihtolyöntipeli koko ajan. Kyllä. Jossakin on aina tilaa. Näin se menee. Joo, ei mun puolesta, niin